Antti Niemistö, Tampere United on tekemässä paluuta, kovaa vauhtia tuonne ihan kotimaisen jalkapalloilun kärkeen. Voidaanko tavallaan nyt puhua kuitenkin siitä, että olette ikään kuin Feeniks-lintu, eli tuhkasta uudestaan syntynyt? Kyllä, se näin voi sanoa, että itse asiassa sehän se oli silloin 10 vuotta sitten, kun tällä kentällä Pyynikillä pelattiin ensimmäinen peli sitten niin kuin Tamu Koon nimellä silloin. Ja aloitettiin tämä paluutarina, niin silloin tuolla oli katsomassa lakana, jossa luki kuin Feeniks-lintu tuhkasta. Ja olin sitä itsekin teippaamassa sitä Feeniks-lintua siihen aikoinaan, että melkoinen matka on tultu siitä. Ja silloin nimenomaan Tamu-kannattajat nimellä aloitettiin, nyt pelkkä Tamu, mutta ilmeisesti edelleen puhutaan kannattajien omistamasta seurasta. Kyllä joo, että me luotiin silloin Tamu-kannattajat nimellä uudet toimintatavat seuralle ja sitten Jyrki Laihon johdolla silloin vielä Tamun ry:n taustalla olleet henkilöt katsoivat, että me ollaan otettu toiminta hyvin haltuun ja saadaan jatkaa siitä. Ja me siirrettiin kaikki ne toimintatavat, mitä on luotu, niin sitten Tampere Unitedin alaisuuteen. Sieltä on muutama vuosi kulunut aikaa ja nyt olette vahvasti mukana kakkosessa ja nousukaan ei ole mikään mahdottomuus, mutta missä aikataulussa sitä nousua on ikään kuin kaavailtu? No, meillä on ihan strategia luotu, 3-vuotinen strategiakausi, jossa tämä vuosi on se ensimmäinen vuosi ja kaudella 2024 on tavoitteena, että silloin taistellaan sitten jo tosissaan noususta. Silloinhan on uusi Tammelan stadion sitten ekaa kautta käytössä ja siellä me aiotaan olla ja taistella noususta. Ei se tietysti haittaa, jos se aiemminkin toteutuu, mutta tämä on se ajatus meillä. Niin nythän siihen on tulossa vielä yksi väliporras lisää ja jos oikein teidän sosiaalista mediaa katsoin, niin siellä jo sanottiin, että nouseminen on aina mukavaa, että ei haittaa, vaikka tulee yksi nousu lisää. Niin, se on ehkä osittain siitäkin se kommentti juontaa juurensa, että ei oikein osaa vielä analysoida, että onko tämä hyvä vai huono asia. Loppujen lopuksi sitten se riippuu monesta asiasta, mutta se nyt on ainakin hyvää, että nouseminen on mukavaa ja matkalla liikaa on nyt sitten mukavia nousuja yksi enemmän edessä, niin sen voi ajatella hyväksikin asiaksi. Miten Tampere, joka tunnetaan vahvana jääkiekkokaupunkina, kuinka täältä löytyy, löytyykö täältä tilaa kahdelle jalkapallojoukkueelle, jotka kamppailee ihan Suomen kärjessä? Kyllä mä uskon, että löytyy. Me ollaan jo nyt nähty se, että meitä kohtaan on kiinnostusta ja kun puhutaan siitä, että oltaisiin askeleen päässä, no nyt sitten kahden askeleen päässä ehkä seuraavan nousun jälkeen, niin liigasta, niin kyllä se niin kuin selvästi herättää sellaista kiinnostusta tuolla yritysmaailmassakin, että mä uskon, että hyvinkin on ja me voidaan saada tänne Tampereelle aikamoinen meininki kyllä aikaiseksi, jos kaksi seuraa saadaan sinne veikkausliigatasolle. Nykyäänhän paljon on kyse myöskin siitä nimenomaan rahasta, mitä nämä yritykset ja tukijat sitten tuovat tullessaan. Teillä on ainakin nyt kakkosen mittapuulla, niin sanotaanko melkoisenkin voimakkaat voimavarat takana? Joo, meillä on sitten hyvä tilanne, että ei ole ollut mitään vanhoja rasitteita. Me aloitettiin konkreettisesti ihan puhtaalta pöydältä tämä homma. Ei ole taloudellisia rasitteita eikä toimintatavallisia ihmisten välisiä rasitteita. Meillä on ollut aika mukava rakentaa ja ollaan pystytty silloinkin, kun on ollut urheilullisesti vähän vaikeampia kausia, niin tekemään niin kuin taloudellisesti hyvää tulosta. Ja ollaan niin kuin vakaalla pohjalla, pystytään tekemään rohkeitakin ratkaisuja. Tämän kauden kakkosen P-lohko, jossa kaikki 3 tamperelaista pelaavat, se on ollut äärettömän tasainen ja näyttää siltä, että kun sieltä 3 putoaa, niin joukossa on väkisinkin vähintään yksi ihan laadukaskin joukkue. Onko tämä oikeastaan yksi syy siihen, että tuommoinen välimuotokin tuohon tulee, että saadaan ehkä enemmän joukkueita omille karsinoilleen ikään kuin? Voihan se olla. En osaa sitä ihan tarkkaan arvioida, että mitä kaikkea siellä taustalla on ollut, kun ei olla päästy niihin valmisteleviin keskusteluihin mukaan, mutta että kyllähän tässä niin kuin näkyy sitä, että kakkosessa on hyvin eritasoisia joukkueita, on sellaisia, jotka on aika valmiita ottaa sen askeleen ykköseen ja sitten joinain vuosina on sellaisia joukkueita, jotka paitsi ettei oikein kerää pisteitä, niin ei, kaikki tietää, ettei se taustaorganisaatiokaan oikein ole kakkosen tasolla, että siinä mielessä niin kuin voi ajatella, että se voi ihan olla onnistunutkin ratkaisu. Ja varsinkin kun nykyään on tullut yhä enemmän ja enemmän näitä niin sanottuja reservijoukkueita, akatemiajoukkueita, joissa pelaa aika nuoria pelaajia, sanotaanko vielä ehkä poikaikäisiä pelaajia. Ja sitten on versus kumminkin joukkueita, joissa on kokeneita pelaajia, pelataan niin kuin miesten peliä. Ja se on näkynyt tällä kaudella kakkosen P-lohkossakin aika lailla. Joo, meillähän on nyt tähän lohkoon kerätty näitä eteläisempiä
kakkosjoukkueita, akatemiajoukkueita. Ne on aika erilaisia pelejä loppujen lopuksi ja pikkusen hankalia tietysti tällaisten meidän kaltaisten seurojen kanssa, joilla on se niin kuin oma yleisö ja paljon niin kuin perustuu yleisötuloihinkin, budjetit ja muuta, niin ne on vähän semmoisia hajuttomia, värittömiä, mauttomia niin kuin yleisön kannalta, kun ei ole edustusjoukkue kyseessä. Tosi sama hengenveto on sanoa, että kyllä se HJK meillä kakkosjoukkueen klubin 04:nkin kautta niin tuntuu tunteita herättävän. Tässä mainitsit, että tämä Pyynikin kenttä on teille ollut tavallaan koti ja kehto ja täällä olette viihtyneet, mutta nyt on ollut ilmeisesti puhetta vähän siitä, että saattaa olla, että pelipaikka vaihtuu jo ennen uutta Tammelaa. Joo, se on nyt mahdollista. Meillä ratkaisuja tässä ollaan ihan näillä näppäimillä tekemässä siitä, että me ollaan huomattu, että kuitenkin niin meidän niin kuin urheilullisesti kovat tavoitteet on hiukan ristiriidassa täällä Pyynikillä pelaamisen kanssa. Että fakta on se, että tämä kenttä ei ole ihan sitä, mitä pitäisi. Eli on pieni kokonen, mutta ehkä vielä olennaisempana niin on kova ja aika pomppunen. Että täytyy olla aika taitava jalkapalloilija, että täällä kaunista peliä pelaa. Kuinka paljon katoaa vai katoako mitään tavallaan siitä Tamu-hengestä, että kun siirrytään tätä Pyynikiltä pois? No se onkin se tuhannen taalan kysymys, että sitä me tässä mietitään kovasti, että tässä on niinku puhtaasti tällaiset niinku seurayhteisölliset, seurarakentamiseen liittyvät asiat vastakkaisen urheilullisen puolen kanssa. Ja ne ei oikein mene samalle janalle oikein millään tavalla, ja niitä on mahdoton niinku täysin niinku verrata ja tietysti me nähdään sitä kautta myös taloudellisia riskejä, saadaanko me yleisö lähteä sinne kauppiin, jos me sinne päätetään mennä, niin yhtä hyvin tiukka pohdinta tässä edessä ja ihan tosiaan näinä päivinä tehdään ratkaisuja. Ja sitten tietysti uusi Tammela, se tuo tullessaan ihan uudenlaisia mahdollisuuksia. No mahdollisuuksia varmasti, onhan se upea paikka, tulee olemaan ehkä Suomen hienoin paikka pelata niin kuin seuran jalkapalloa ja näin poispäin. Nythän on edelleen vähän auki sitten se, että minkälaisen se malli siellä tulee oleen, minkälaiset mahdollisuudet seuroilla on sitten tehdä siellä omia palveluita ja tehdä tuloja sitä kautta, että me täällä toivotaan kaikki tamperelaiset seurat, että saadaan semmoinen malli, että se toimii kaikille ja saadaan Tammelasta kaikki hyöty irti. Niin Tampereellakin on hitaasti, mutta varmasti vähän parannettu jalkapalloiden olosuhteita, mutta ei ehkä välttämättä niin nopeassa tahdissa kuin jalkapalloväki olisi halunnut. No joo, ei missään nimessä, mutta kyllä mä ensisijaisesti haluan aina niin kuin kaupungin suuntaan antaa kiitosta siitä, että meillä on aina ollut tosi hyvät yhteistyö sinne ja tämän Pyynikin kanssa niin kuin onnistunut asiat hienosti ja onneksi niitä tekonurviakin nyt on tullut hyvään tahtiin, eikä tarvi enää murehtia sitä, että joskus taannoin Tampere oli yksi liigapaikkakunta, jossa ei ole ollut lämmitettyä tekanurmia ollenkaan, niin tällä tavalla niin kuin fasiliteetit on monella tapaa kunnossa, mutta kyllähän täällä nimenomaan juniorijalkapallon tarpeisiin niin talvella ei ole riittävästi, että kyllä se semmoisen juniorikäyttöön painottuva hallin tänne vaatisi, että oltaisiin niin kuin sellaisessa tilanteessa, mikä tarvitaan. Selvä, kiitoksia. Näistä Antti ja ei muuta kuin tsemppiä Tammulle ja toivottavasti ne nousut tapahtuvat tässä vikapuoliin. Joo, kiitos paljon.